Kausi on sujunut ihan hyvin, että alettiin nyt pelaa Sonjan kanssa tuplaa kotilla ja jalka piti leikata ja mitä se nyt? Slovakiassa oltiin, mistä sujui siellä tosi hyvin Heksun kanssa, että semifinaalis hävittiin, mitäs ne oli, taimalaisia tai jotain, niin tätä. Oli niinku todella hyvä peli. Sitten tupla sujui muuten hyvin, mutta se semifinaali ei ollut niin hyvä. Sitten, no muuten ihan niinku okei, että Tanskas liigassa ollaan pelattu Sonjan kanssa. Et eka pelissä oli sellainen hermopeli, niin ei sujunut ollenkaan hyvin, mutta sen jälkeen on sit sujunut paljon paremmin ja opittu paljon. Ja treeni sujui ihan hyvin. No töitä, meidän niitä mailoi. Ja kouluun, mä aloitin hieroja koulussa elokuussa. Aika paljon menee aikaa niinku muuhun kanssa kuin sulkapalloon, että välillä on myös vähän ollut liikaa. Mutta töitä ja koulua ja treeniä ja välillä vähän sit chillailu. Joo, mä oon ollut siellä pari kertaa, nyt mä en ollut pari vuoteen, mutta pari kertaa siellä ollut ja miksi muistat, että päästiin Antonin kanssa hyvin kortseihin tai semeihin. Ja et ihan niinku, ja sit me päättiin kerran sen Noora Virran kanssa tuplaa ja sekin meni ihan hyvin. Ihan kyllä, mutta on sit kyllä aika kauan jo. Kyllä hyvillä mieli, että nyt ei ollut kisoja pari viikkoa, et on kyllä innoissani. Sit on Norjan kisa, Suomen kisa, sit lähdetään pari kertaa Tanskaa ja Irlannissa ja kisaa ja sit onkin joulu.